No terve. Joo, aika monen meteli on tuolla, niin höpötellään vähän ulkona. Eli mehiläisille olen sekoittamassa nyt sitä talviruokintasokeriin. Tuolla on aika kätevä tuolla kuumavesipesurilla tehdä tuo lämmin vesi tuohon ja mihin sitten sokeri sekoitellaan. Eli semmoista 60 astetta vähän alle. Alle on tuo vesi, mitä tehdään. Ja... No niin, nyt meillä on siinä tuo tavoiteltu vesimäärä, eli noin 90 litraa vettä ja siihen sitten 135 kiloa sokeria, niin tullaan sopivassa suhteessa, niin siinä on Lasselle vähän käpsämistä. Ei ihan tarvitse kuitenkaan kaikkia tähän satsiin, mutta kyllä siitä nyt useampi kerros lähtee kuitenkin. Niin, tää on tosiaan ihan kätevä tää kärsseri, tällä tehdä tämmönen määrä, mitä meikäläinen tarvii näissä hommissa, niin tuo on ihan riittävä. Ja suurin piirtein nyt kun lyön tuo sokeri, niin tää nyt aika täyteen tulloo tää pyttyaste tuossa ja se riittää nyt suunnilleen yhdelle ruokintakierrokselle ja tekee sitten lisää. Eli tämän päivän satsi saadaan siitä ihan hyvin. Tää on nyt ehkä vähän sellainen, onhan tää omalla tavallaan pikkusen työläs, mutta ei tästä loppujen lopuksi sitten tuntisotalla aikoo menee niin kuin vuositasolla, vaikka näitä kilonpussia reppikin. Nyt on näitä pesiä on niin vähän, niin näille jaksaa tämän repimisen tehdä. Joskus on kuitenkin pitkälti 200 kiloakin hommattu sokeri ja kilonpusseissa revitty, niin siinä oli vähän enemmän hommaa, mutta tuli sekin hoidettu. Yhtenä vuonna me otin 25 kiloa säkeissä. Silloin meni enemmän, niin sitten sai sen verran halvemmalla sen. Niin ne oli kyllä käteviä huijaa tuossa 25 kiloa aina tuohon kerralla. Mutta sitten taas, niin nyt kun näin pienestä määrästä on kyse 400 kilosta suurin piirtein, niin kalliimmaksi tulee, sen verran kalliimmaksi 25 kiloa säkeissä, että repimispalakka jääpi, kun ottaa kilon pusseissa. No niin, nythän ne on sekoitettu. Ja tää on nyt siis sellainen, että tämä menee täysin mehiläisten rehuksi. Eli mehiläisten talviruuaksi. Ihan sanon nyt vielä sen takia, että ei taas tule kenellekään väärinkäsitystä, niin hunajat on otettu mehiläispesiltä pois. Hunajat lingotaan ja laitetaan purkkeihin. Eli sokeria ei sekoitu hunajaan. Koska nyt jos on vaikka joku uusi katsoja tällä videolla ja katsoo, että no niin, siellä se nyt sotkee sitä sokeria ja sinne ne menee hunajan sekka, niin ei. Hunajat on otettu pois ja sitten sokerit laitetaan. Ja mehiläiset elää tuolla sokerilla sen talviajan. Ja sokeri on mehiläisille parempi talviruoka kuin hunaja. Ihan sen takia, että sokerissa ei ole näitä kivennäisaineita, jotka sitten mehiläisillä lisäisi sitä ulostuspainetta, niin kuin hunajassa on. Ja sitten taas, jos on pitkä talvi ja mehiläiset ei pääse silloin tekemään puhistuslentoa, eli suolta tyhjentämään, niin se hunaja pelkästään, jos laitettaisiin talviruoaksi, niin se sitten aiheuttaisi turhaa semmoista painetta ja tosiaan pitkä talvi, niin sitten voisi käydä jopa niinkin heikosti, että ne mehiläiset sitten sontis sinne pessään sisälle, jos hyvin niin kuin kevät ei tule aikaisin eivätkä pääse lentämään. Näin. Sen takia laitetaan tätä sokeria sitten mehiläisille. Niin ja tuosta nyt vielä joku silloin laittoi siitä ihan hyvän kommentin, että no miten sitten keväällä se sokeri erotellaan hunajasta talven jälkeen. Niin talvellahan ei tietenkään tule hunajaa pessiin, koska kukkia ei ole eikä mehiläiset lennä. Mutta siinä vaiheessa sitten, kun alkaa satokausi, alkaa kukkia tulla ja mettä tulla pessään silleen, että hunajaa alkaa kertymään, niin siinä vaiheessa, jos on jäänyt ylimääräistä talviruokaa edelliseltä talvelta, niin sellaiset kakut, ne otetaan sieltä pesästä pois. Ja sitten sinne pessään alkaa kertymään sitä hunajaa taas, joka voidaan sitten loppukesästä ottaa taas meidän käyttöön. Eli näin mennään. Sokeri pidetään erillään hunajasta. Sitten mulla on siinä vaaka alla, niin saa sen 10 kiloa aina
Ja sitten ainakin helposti tietää, että paljonko sitä kuivasokeria on tullut jo annettuun per pesään, niin pysyy vähän kartalla. Ja nimenomaan puhun kuivasokeripainosta, että en tästä sokeriliemen painosta, vaan kuivasokerista. Eli tässä yhdessä sankollisessa menee aina se 6 kiloa kuivasokeria. 10 kiloa yhteensä, eli on se 4 litraa vettä siinä. No niin, nyt saavuttiin tänne tarhalle ja nyt sitten tehdään samalla varroapunkin torjunta muurahaishapolla. Eli varroapunkki on sellainen, joka on mehiläispesän semmonen vähän ikävä vitsaus. Eli tahtopi olla kaikkialla Suomessa. Onkohan Ahvenanmaa sellaista aluetta vielä, missä varroapunkkia ei ole, mutta varroapunkki tosiaan heikentää sitä mehiläispessää ja sitten se tahtoo levittää viruksia ja kaikkia tällaista, että jos sitä nyt ei sitten ollenkaan torjuta ja näin, niin tahtopi olla, että se mehiläispesä yleensä siitä sitten heikkenee ja kuihtuu ja kuolopi yleensä talven aikaan pois. Niin. Mulla on nyt tällainen systeemi tähän torjuntaan, eli tämmöisillä muurahaishappoliinoilla. Liinaan immeytetään muurahaishappoa ja sitten tää laitetaan sinne pessään ja vejetään pikkasen sitä ulos siitä, jolloin sitä sitten pikkuhiljaa haihtuu sinne pessään. Ja varroapunkki ei siitä tykkää ja oikein tehtynä, niin siitä nyt ei mehiläisille sen suurempaa haittaa ole, että se hyötyhän siitä vaan tulee, että saadaan sitä punkkia sieltä torjuttua. Ja tämmöisillä luonnonhapoilla suoritetaan tämä torjunta, eli orgaanisilla hapoilla, niin kuin muurahaishappo ja oksaalihappo, niin niistä ei jää sitten mitään haitallisia jäämiä sinne mehiläispessään, jotka vois sitten siirtyä hunajaan ja näin. Niin nämä on tämmöisiä turvallisia konstia, eli mitään tämmöisiä lääkeaineita tai muita ei ole käytössä. Nyt täytyy tehdä vielä sellainen operaatio ennen kuin laitetaan nuo happoliinat tonne pessään, että pikkasen joudutaan pienentämään lentoaukkoa. Eli jätetään tohon semmonen 15 neliösenttiä, kun se nyt taas virallinen ohjeistus olla, että olisi hyvä, niin laitetaanhan pikkasen vielä siihen. Eli ideana on sitten se, että se happo ei sieltä liian nopeasti haihu sieltä pesästä, niin mehiläiset sitten, se leviää sinne pessään ja punkkeihin ja näin. Noin. Loppulla aika lähellä. Jees, tämähän tapahtuu nytten siis näin. Täällä nyt ei välttämättä, en tiedä onko minkä verran porukka, mutta pikkusen supsautin tuossa vaiheessa ihan kevyet savuaromit sinne. Nyt vejetään tätä muurahaishappoliinaa, mikä meillä on tässä. Otetaan nuo pihit ja sitä vejetään ulos tommonen pari senttiä. Muuten painellaan tää tänne kiinni. Noin. Tuo voi olla noin. Nyt me liuutan tätä pessää vähän auki. Ja tähän laitan tän rimaan tähän. Näin. Näkyykö kamera? Kai se näkyy. Ja nyt laitetaan tämä tähän päälle. Tän rimaan tarkoitus on tässä alla nyt semmonen, että se pikkusen nostaa tätä. Jos täällä nyt olisi, aika hyvin se on tuo liina imennyt kyllä kaikki, että ei se paljon siinä on niinku ylimääräistä happoa, mikä voisi valluttua, mutta se pitää sen, että se tulee haihtumalla tätä liinaa pitkin. Nyt se on niinku siellä. Tää jätetään tänne. Sitten vaan pesää kiinni.
Sen jälkeen me sitten laitetaan tänne lisää ruokoa. Niin kuin näkyy, niin täällä jo vuotetaan uutta satsia. Eli sitä sokerilientä sit sinne. Niin, tää on aika simppeliä homma, mutta me hoidan nämä hapotukset nyt ensin kerralla kaikki ja sitten kuatelen ruuat kaikki. Homma roilottaa. Roilottaa muuten kohta vettäkin vissiin taivaalta. Pikkusen koko ajan ripsuttelua. Toivottavasti ei hirmu kovasti käy satamaan. Se ei sinällään haittaa niin kuin mehiläisiä. Eihän tässä tarvitse paljon tätä mehiläispesiä aukoa, mutta toki se on mehiläishoitajalle vähän ikävä, jos hallarit menee ihan märäksi. No, mutta ei tässä hirmu pitkään kestä tässä prosessissa. Joo, sittenpä niin kuovellaan eväästä tänne. Eli laitetaan koko sankollinen. Niin kuin näkyy, niin tuossa on mehiläistä jonkun verran. Niin tää on tälleen aika rauhallisesti tähän kuovettavaa, jotta ne kerkii jää nousta tuosta. Nuo mehiläiset sitä mukkoo ylös, eivätkä hirveästi hukkus tuonne. Kyllä ne monesti semmonen ilmatasku siihen jääpi, jotta ne sieltä pääsee, mutta sit jos niitä hirmunen lauma siihen hukkuu, niin sekään ei ole hyvää. No niin, nyt on hapotettu ja ruokittu elukat. Siinähän ne nyt on. On sitten. Sitpä ei oikeastaan jatkossa muuta kuin käydä vaan evästä tuomassa ja sais ne talviruot annettua. Nyt on sitten semmonen 9 kiloa kuivasokeria per pesä annettu. Eli no, lähes puolet tommoselle 1 osas toiselle. 2 osas toiset saapi vähän enemmän. Ja niin kuin näkyy, niin tuolla vähän tursuillaan tuolla lentoaukolla osassa pesistä. Siellä on nyt aika paljon porukkaa, kun tuosta on otettu ne hunaja osastot poikkeen. Ja sitten on vielä tuo happo tuonne laitettu, niin sekin antaa oman mausteensa. Mutta siinä on nyt vielä aika paljon näitä kesämehiläisiä, mitkä tullaan kuolemaan sitten talveksi joka tapauksessa pois. Eli ei sen puoleen, niin kyllä ne sitten sinne alkaa mahtumaan, kun tästä syksyä kohti mennään ja talvea kohti mennään. Joo, ei kai tässä. Tämä vaihe nyt on taas näytetty. Kuvasihan me viime vuonnakin tätä, mutta jotenkin tuntuu, että vastahan me kuvasin, mutta ei hitsiläinen, siitähän on jo vuosi aikaa, niin nyt sitten uudestaan. Niin joo, hunaja juttuu. Kiitoksia kaikille, jotka olette jo hunajaa tilanneet verkkokaupasta. Tällä hetkellähän se on sieltä loppu. Tänään lähti viimeiset postiin, mutta nyt aloitetaan todennäköisesti huomenna linkoomaan sitä pääsattoa ja sitten tullaan reilumpaa erää sinne taas tarjolle, niin hunajaa kyllä vielä on. Ui, nyt pistääkö, hyvin on äkäisen olon. Tää on niinku ihan oikeesti pistoaikeessa. Joku pesä oli vähän luonteikas. No, meneehän nyt siitä. Eikä ole turhaa omaa nuomaa piikittää. Tai se nyt siitä lähti. Joo, mutta siis lisää hunajoa tulloo suotaville. Toki tänä vuonna nyt sato on paljon pienempi kuin viime vuonna, koska mehiläisiä ei niin paljon Lassella ole tänä vuonna ollutkaan sitten. Ja muutenkin aika heikoksan tuo sato jäi. Niin katsotaan sitten, mihin asti niillä hunajilla päästään, mutta siitähän se sitten nähdään. Joo, palaillaanpa sitten taas seuraavilla videoilla, niin kiitoksia tämän videon katselusta. Tai kun morjes.